Moro moro, sehän on sit timppaseita täältä Minecraftin hullusta maailmasta ja murtauduin tästä sisään törkeästi. Käytössä on Faithful Pack ainakin luultavasti. Ja moro timppa, kiitos että pelaat mappini. Derpy PvP on siis kaveri, joka on lähettänyt tän kartan. Kai tässä sitten jotakin sääntöjä pitäisi antaa, eli riko kaikki, game mode 13, vaikeusaste on hardi ja pidä hauskaa. Ei ku hetkinen, mitä se menikään? Katsotaas. Elikkä normaalilla on toi kyllä. Ja sitten otetaan täältä kaikki kamat, elikkä nää kamat saatiin tuolta boksista. Ja käytä sitä Faithfulia. Alas pitää mennä. Whee! Ensin timpan lempi puuhaa parkouria. Laita spawn point ja juo myös ES. Se antaa sinulle supervoimat. Niin joo, totta, piti katsoa vähän, että mitä me saatiin. Eli täällä on ES-sää vähän sen. Sitten meillä on hienoa, mahtavaa, upeeta kamaa täällä. Että voi saa laittaa niitä päälle. Noin, no niin, menihän ne siitä. Mutta en mä kyllä ehkä halua juua ES-sää, koska jos mä kuolen, niin mä haluaisin ehkä kuolla. Enkä niinku tota... Joo, tehdäänpä semmonen juttu, että laitetaan game rule keep inventory. True. Näin. Ja sitten... No, juurikin näin. Tätähän mä sano. Nyt vedettiin semmonen tosta noin, niin ei haittaa. Vaikka palo... No miksi se hyppää tosta? Miksi et sä hyppää, jätkä? Hetikö me jäätiin ensimmäiseen ongelmaan? No ei sentään jäädä, ei sentään. Nyt ollaan sit tosi positiivisella asenteella. Tää kartta on muistaakseni kyllä pelattu aikaisemminkin, mutta tota, ei koskaan päässyt sitten loppuun asti. Tossa seinässä lukee, että irony! Yay! Mut mulla ei ole mitään valitettavasti, millä mä saan sen irti. Nyt vähän sen mopitappelua. Käännän vipua 10 kertaa tai riippuu kuinka paha taistelun haluat. En mä sit tiedä, että tota noin, onks mä oikeesti pelannut tän vai en, mutta... Muistaakseni kyllä pelasin tän. Ja laskikaa nyt joku, että monta kertaa mä tätä on vetänyt, ainakin 10 luultavasti. On siinä. Sitten avataan ovea. Tadadadaa! Toi on muuten pahan. Voi ei, ei! Essua naamaa, essua naamaa! Huh! Essua, essua. Niin ois voinut tietty... No, vitsi, menehän nyt sinne ylös. Noin hyvä. No ei! Sitten kun mä en kerkeä kirjoittaa mitään, kun toi skello nyt riehuu tuo. Joo, ollaan nyt sit ihan pulassa, kun täällä on joku miljoona silloinen jätkää joka suunnasta. Hirveästi tyyppiä. Sitten täällä on joku näkymätön skellu, joka ammuskelee mua tossa noin ja... Voi ei, kun on paljon jengiä. On kyllä ainakin vastusta, täytyy sanoa. Saadaan kuolla joku miljoona siljoona kertaa tässä välissä. Ei väliä. Kyllä me tää voitetaan. Loppujen lopuksi ei oo paljon enää jengi jäljellä. Jees, sieltä putoo. Oi ei. Kuole! Lol, kaveri on tuolla maan sisällä. Nää noirat on kyllä ikäviä kavereita. Oikeesti. No nyt mulla on kaikki noin hiton skellut alla. Jaa, mulla ei oo enää miekaa. Mulla ei oo miekaa. Mene karkuun. Äkkiä, juokse karkuun mies. Äkkiä karkuun. Minne mahtaa viedä tää tieni mun? Jaa, kyllähän tää muuten on tubessa jollain nimellä. On muuten varmasti. En tiedä millä nimellä on, mutta on tää kartta tubessa. Sit täällä oli ihan hitokseen paljon niitä pahiksia ja kyllä mä oon tän editoinu ainakin. Ei oo tainnut Mikko sitä katella kaikkia videoita mitä on laittanut. Eli luultavasti tää on nyt väärällä nimellä siellä YouTubessa. Katsojat hei, jos te löydätte, että mikä on oikeesti tän kartan nimi ollut, niin kertokaa mulle, koska tää on Derpy tehnyt tän kartan oikeesti. En tiedä, että kenen nimellä tää on siellä listoilla, mutta mä oon ihan varmasti editoinut tän kartan ja mä oon ihan varmasti myös, tai no ainakin melko varmasti laittanut nettiinkin tän.
Siitä en kyllä voi sanoa satavarmaksi, mutta silloin oli kauheasti täällä näin monsuja, tapeltiin hurjia taisteluita täällä labyrintis. En kyllä muista siis muuta tästä kartasta kyllä kuin sen, että täällä oli niitä monsuja ja sit mä aina juoksin karkuun. Mut joo. Siis jos löydätte, niin kertokaa ihmeessä, että mikä tän väärä nimi sitten oli. Eli Derby PvP on tehnyt tämän kartan. Ja, missä hitossa nyt on loppu? Loppu, missä sä oot? Minä olet mennyt sinä loppu. Siis täällä oli oikeesti siis niin paljon pahiksia siinä ekalla pelisessiolla, että piti laittaa pois päältä toi normaali. Vai mihinkään päässyt. No en oo kyllä varma, että oliko. Mut hei, sinä teit sen, se oli vitsi. Luulitko tosiaan, että selviäisit näin helpolla ja lyhyellä parkourilla? Ja sit tulee tietenkin lisää vai? Mites tää nyt menikään? Katsotaan mitä täältä löytyy. Voi ei. Älä huoli, kaikki hypit on testattuja ja mahdollisia. Ei oo, mahdoton on, kuten näitte, ihan mahdoton. Alright, mutta ei sen väliä, ei sen väliä. Hei muuten, jos en ole teille muuten jossain aikaisemmassa videossa kertonut, niin se video game live, missä me käytiin, vitsi se oli niin mahtava kyllä. Oikeesti oli niin upeeta setti. Tuolla keskellä on muuten jotain, mä en tiedä mitä. Nyt kun mä pääsin tänne asti, niin mä en haluaisi enää mennä katsomaankaan. No mennään katsomaan. Mennään katsomaan. Itsemurha jos tiput. Itsemurha jos tiput. Auma sattu. Nonni. Ja sitten yritetään epätoivoisesti päästä tonne noin. Itsemurha jos tiput. Ei, mä olin siellä. En käyttänyt edes shiftiä tällä kertaa. Ja silti mä putosin. Yleensä putoon siis aina, jos mä käytän shiftiä noissa rappusissa. Kun tulee tolleen sivuttaen. Mut joo, en kyllä muista paljon muuta siitä. Mut siis oon mä tätä ainakin pelannut. Jos en oo sit kokonaan pelannut. Mun mielestä mä oon kyllä editoinutkin tän jo. Mut ei sitten vaan jostain kumman syystä. Joko tää ei päätynyt koskaan nettiin asti, tai sitten... Niin, video game live. Joo, siis aivan mahtavaa oli kyllä. Käytiin Marin kanssa siellä katsomassa. Mä oon ehkä jossain aikaisemmassa videossa vähän hehkuttanut sitä kanssa, mutta siis pitää vielä hehkuttaa pikkasen. Siis siellä oli kaikki vanhoja pelejä. Ja oikein tuli tippa linssiin, kun kuunteli kaikkia juttuja. Ja nää sun spawn pointit ei toimi jostain kumman syystä. En mä ainakaan usko. Siis kenelläkään ei ole tähän mennessä toiminut noin nappula spawn pointit. Ja nyt sit pyöritään. Ai tää onkin tämmönen helppo. Ui! No ei ollut mulle helppo. Mut siis on tää helppo. Noin, menithän sä siitä. Ei ollut vaikea. No, älä nyt viitti olla tommonen. Come on. Jätkä hei. No mikä siinä nyt mättää? Mennään tää sivuja. Up! No ei kun hyppäät sinne. Hyppää mies, hyppää. Ui! No niin. Se on siitä äänitehostosta kiinni. Ui! No ei ollut oikea äänitehosta vissi. Ui! No ei. Mut hei hei! Joo, siis olin kertomassa, että siellä oli kaiken näköisiä... Siis se oli ihan semmonen, että se oli ihan konsertti. Että siellä oli live-bändi... Tai live-bändi, kun siis ja live... mikä hitto se on? Orkesteri, niin. Live-orkesteri oli siellä soittamassa. Vantaan sinfoniaorkesteri oli siellä soittamassa ja sitten siellä oli joku kuuluisa kapellimestari, mikä on ennenkin tehnyt pelimusiikkia ja sitten siellä oli se kaveri, joka oli tehnyt ton mahdolliseksi ja oli niinku laittanut kaiken alhuilleen. Sitten oli Riva Taylor tai joku, mikä sen nimi mahtoi, no joku sellainen oli kuitenkin. Ja se oli sitten tuossa Assassin's Creedin Unityssä musiikkia tehnyt silleen. Ja voi vitsi, nyt tulee speedi. Voi vitsi. Nyt tulee niin speedi, ettei kerkeä edes mukaan. Ja sit mä keräsin sieltä vähän nimmareita. Otin tietenkin niiltä kavereilta. Mari käski, että nyt käydään kyllä ottamassa nimmareita. Niin sittenhän otettiin hyvä. Voi hyvänen aika. Onko se
Hetki, se on 5 sekkaa päällä. Vai kauan toi on? Ei kun instant damage on 5 sekkaa. Mutta tää speedrunnikin, onko sekin vaan 5 sekkaa? En mä kerkeä tota vetää 5 sekunnissa. No. Se mä en pääs tota ensimmäistä. Mitä vitsiä? Tää on kyllä tosi vaikea. Hei! Mentiin seinää viertä. Kyllä tää tästä menee. Menee. Tai jos se ei mene tässä nyt sitten muutaman minuutin sisällä, niin sitähän mä vaan laitan tän kaveri tonne jonnekin. Mut joo, siis suosittelen teille, että jos on mahdollista käydä kattoo se Video Games Live, niin kyllä suosittelen. Ja jos YouTubesta löytyy, niin kannattaa kattoo. Hyvä, pääsin tonne. Yes. Ja ui vitsi. Miks sä et mee? No niin, menihän se sinne. Aika monta kertaa kyllä yritin tossa. Onnee Timppa, ethä huijannu. Kiitos kun pelasit YouTube. Derpi PvP. Joo, en tiedä mitä sun kartalle aikaisemmin tapahtui. Mut on pahoillani, että oot saanut odotella tätä yli aikaakin vielä. Siis oikeesti mä kyllä pelailin tota jo aikaisemmassa elämäntilanteessa, mutta en sitten tiedä mitä sille mahto käydä. Mut joo, sehän on sit silleen, että Timppaseta jälleen kerran kiittää ja kuittaa ja näkylää sit joskus myöhemmissä elämäntilanteissa. Moro vaan kaikille!